Hello kaikki, Sami Vömsi, pitkästä aikaa. Uusimman pelihankintan videon parissa, kyllä. Siitä on tosiaan aikaa, kun mä oon viimeksi näitä tosiaan kyllä tehnytkin. Nyt en muista milloin viimeksi, mutta onhan siinä mekin jo vuosi. Tai ainakin 10 kuukautta maksimissaan, sanotaan vaikka näin. Tää olisi pitänyt olla aika sitten, kun se on sellainen, kun tää motivaation puute on ollut vähän mitä on ollut, että pahoittanut siitä. Mutta en ole todellakaan aikonut lopettaa näiden videoiden tekemistä, koska on näitä ihan kiva tehdä kyllä. Mutta hei, mennään vaan suoraan asiaan, ettei puhuta enempää turhia. Aloitetaan vaikka näistä konsoleista, millä mä oon hommannut tasan yhden pelin vaan. Elikkä aloitetaan vähän retrosta. Nimittäin Sega Mega Drivelle Tiny Toons Buster Hidden Treasure. En ole tätä vielä testannut kyllä, koska tämän pelin mä ostin tässä joskus lähiaikoin. Tässä olisiko ollut pari viikkoa sitten, mutta en ole vielä kerennyt testaamaan. Mutta sanotaan sillä, että odotan kyllä mielenkiinnolla, millainen peli tää on. Sitten Pleikkari kakkoselle Star Wars Jedi, Star Wars Starfighter. Tätäkään mä en ole vielä testannut ja tää on periaatteessa ainut Pleikkari kakkosepeli, mitä mä oon oikeesti hommannut varmaan viimeisen 10 kuukauden aikana tai ylitse, koska en oo vaan hirveen vaimia jaksellut ostaa sille konsolille paljon mitään. Ja sitten GameCubelle tuli hommattua yksi peli, ja joka on aika tunnettukin peli jopa. Sonic Adventure, ja tää on tää Director's Cut DX Edition. Elikkä tää on kuulemma joku paranneltu versio Dreamcastin versiosta, ainakin luulen niin. Mutta mitä tästä voisi sanoa, että olen mä tätä jonkin verran pelannut, ja on tää ollut ihan hyvä kyllä. Paitsi siihen osaakka, kun pelataan Sonicilla, siihen kohtaan kun päästään muilla hahmoilla pelaamaan, niin joo. Mutta ihan hyvä, ihan jees peli, joo. Sitten alkuperäisen Xboxin pelejä muutama kappale. Unreal 2, The Awakening. Mä en tätä edes ole vielä pelannutkaan lainkaan, paitsi että mulla löytyy tää sama peli myös PC:llekin jostain kumman syystä. Sitä mä olen taas kerran testannut. Ja mitä mä nyt muistelen, niin ihan ok, ei mitään ihmeteltävää. Sitten Star Wars Republic Commando, vai saattaisiko Star Wars Ripulikommando? En mä tiedä, lempinimi vaan. Mutta tämä mä olen kyllä pelannut kertaalle. Täytyy sanoa, että tää vaikutti ihan mielenkiintoiselle pelille. Tämmönen FPS-peli. Saattaa sillä, että no joo, ei tänne mikään ihan mitään ihmeellisyyttä tuo, mutta jos tykkää Star Warsista, niin joo, miksei. Kyllä ihan pidin. On tää ihan sillä hyvä kyllä, mitä testasin. Sitten alkuperäisen Xboxin, kun puhutaan näistä yksinoikeuspeleistä, niin yksi tunnetuimmista ja tykätyimmistä peleistä ja aliarvostetuimmista, Oddworld Strangercraft. Ja mun täytyy sanoa, että tää on siis tosi hyvä peli kyllä, että olen kyllä tätä pelannutkin jonkin sen verran ja tykännytkin. Ja mitä tulee näihin Oddworld-peleihin, no sanotaan sillä, että Munch Odyssey ei ole kyllä ehdottomasti huonoin näistä ollut, mitä on pelannut, mutta sitten kun mä näin tän, niin mä ajattelin sillä, että ei. Mutta sitten kun mä pelasin, mä tykästyin tähän. Tää on kyllä hyvä peli. I like it. Sitten otetaan Xbox 360 pelikki kans pois alta, kun ei näitäkään oikeastaan ole paljon. Ja aloitetaan vaikka tästä. Dead or Alive 4. No, en oo tätä pelannut kyllä, mutta en odota tältä mitään ihmeellisyyksiä, koska Dead or Alive, joo. Sitten viimeisin, yksi hankinta, minkä mä hommasin jopa tässä pari päivää sitten. Crackdown 2. Ykkönenkin mut löytyy ja sitä mä oon vähän vaan pelannut, mutta tätä sit taas en oo vielä testannut, kun tää on pari päivää sit ostettu. Mutta saa nähdä millainen tää on oikein. Ja koska niin. Sitten yksi pelisarjan, yksi viimeisimpi osi, mistä en ole kaikki osi pelannut, vaan tiettyjä osi. Elikkä Teunchisetta. Ja ne, ketkä eivät tiedä, niin sanotaan näin, että Teunchi-pelisarja on jo tuttu ollut Pleikkari 1 aikakaudelta, josta on tullut Teunchi 1, 2, sitten 3 on tullut Pleikkari 2, sitten on joku Shadow Assassin, mikä on Wiille ja PSPlle, ja sitten on tämä Teunchi sitä, ja sitten on joku Teunchi, mikä se DSL tullut Teunchi, ne oli, hitsi kun mä en muista tällä ulkoa, mutta joo, ja ja vielä tästä puheen ollen, että tämä on From Softwarein peli. Ja From Softwarein varmaan kaikki tunnistaa Dark Souls, Demon Souls, Bloodborne ja mitä nyt näitä onkaan. Tätä en oikein pelannut, mutta saa nyt nähdä millainen tää sit on. Mä toivon, että olisi parempi kuin Teunchi 3, mikä aiheutti kyllä aikamoista vittuuntumista silloin aikoinaan. Mut joo. Otetaan taas DSM-pelit pois alta, kun ei mulle näistä paljon mitään sanottavaa. Ekana Spider-Man Battle for New York. Ei kovin hyvä peli, se on pakko kyllä sanoa, että aika
aika kehno, joo. Star Fox Command. Ja täytyy sanoa, että tää on kolmanneksi ensimmäinen Star Fox, mitä mä oon pelannut. Siis Adventure mä olen kyllä, Star Fox Adventure olen pelannut, se on ollut ihan hyvä. Sitten toi Star Fox Assault mä oon pelannut ihan läpi asti ja siitä mä ihan tykkäsin kyllä. Mut tämä. Ei kovin hyvä, sen mä voin sanoa. Sitten otetaan Pleikkari 4 pelit pois alta. Ja ennen kuin mä lähden puhumaan näistä mitään, niin pakko tähän väliin sen verran keskeyttää, että mitä en maininnut videon alussa, että jotkut näistä peleistä voi olla semmosia, mikä saattaa olla näkynyt aikaisemmillakin videoilla, koska mä en oikeasti henkilökohtaisesti muista, mitä kaikkia pelejä mä oon oikeasti ostellut viimeisen 10 kuukauden aikana. Mut katsotaan nyt, mitä tästä tulee. Mut joo, seuraavaksi Team Sonic Racing ja sitten tämä Crash Team Racing Nitro Fueled. Ja mitä mulla on näistä sanottavaa, siis se on tässä ihan hyviä pelejä, ihan jees pelejä. Paitsi että se mä oon kyllä sanonut, että mä en oikein itse paljon tästä henkilökohtaisesti oikein välittänyt tästä pelistä, koska alkuperäinen on aina mun mielestä alkuperäinen. On tää ihan kiva, että tässä otettiin tämmönen uusia versio, mihin tulee enemmän sisältöä ja ties mitä kaikkea, mutta pelattavuus on mun mielestä aika paskaa. Se on vaan mun mielipide, siitä ei kannata vetää herneet enää rehellisesti sanottuna. Ja mitä tähän tulee, no kyllä mä sanon, kyllä mä mieluummin Sonic All-Star Racing Transformedia mieluummin pelaisin, koska se on oikeesti hyvä peli. Tää ei oo kovin hyvä, mutta se mikä taas on oikeesti ihan helvetin typerä. Jopa normaalillakin vaikeustasolla viholliset saa sua koko aika kiinni. Ja sitten mä en edes halua tietää, kuinka vaikea tää oikeesti on hardilla tai vielä vaikeamman vaikeustasolla. Paitsi että itse asiassa mä olen pelannut tätä hardilla pareja ottaessa ja joo. Ei mikään kovin ihmeellinen. Sanotaan vaikka näin. Vähän pieni pettymys tätä peliä kohtaa. Vähän sama juttu kuin Crash Team Racing Nitro Fueled. Joo. Sitten vähän lisää remasteroitua. Medieval Remaster. Tämä on kyllä pelannut ihan läpi asti. Ja mun on pakko sanoa, että kuten Crash Team Racingin Crash Bandicoot Ensign Trilogin kohdalla ja sitten Spyro Reignite Trilogin kohdalla, niin mä en oikein tästäkään oikein niin paljon välittänyt, ja kyllä mä sanoin, että se alkuperäinen on aina alkuperäinen ja parempi. Tää taas, tässä on semmosia asioita, mitkä mun mielestä ihan päin helvettiin tehty. Mut ihan kiva, että tämmönen on tehty kuitenkin. Sitten muutamia pelejä, mitä mä oon saanut joululahjaksi, elikkä aloitetaan tästä. Tekken 7. Ja minä, joka muutenkin on tykännyt ihan Tekkeneistä ihan lapsesta lähtien. Kaikki varmaan muistaa, että mä sanoin, että Tekken 3 on mun suosikki Tekken ja sitten 5. Tag Tournament ja Tekken 4 kanssa sinne menee osittain. Mut nyt mun on pakko sanoa oikeesti ensimmäistä kertaa Tekken 7 mä olen loppupeleissä pelannut hyvin vähän, koska mä uskon kertaa aika, mä kyllästyin tähän peliin tosi nopeasti. Siis kun aika käsittekö mun väärin, mä tykkään Tekkeneistä kyllä. Mutta kun nykypäivän nämä tappelupelit, niin kuin Ei näissä oikeastaan mitään hienoa enää oikein. Nää on vähän tämmösiä, että näihin kyllästyy aika nopeasti. Tai en mä tiedä teistä, mutta ainakin itse kyllästyn todella nopeasti näihin uudempiin tappelupeleihin. Kun ei näissä paljon mitään ihmeteltävää enää oikein. Tai sisältöä tai jotain tällaista. No sanotaan sillä, että oli tää muuten ihan hyvä kyllä. Mutta joo, jatketaan vaan. Metro Exodus. Joo, Metro-sarjan 3. ja en voi sanoa tästä mitään, kun en ole vielä testannut. Jatketaan vaan. Fallout 4. Falloutista täytyy sen verran sanoa, 3. New Vegas. Aivan loistavia pelejä. 4. sit taas, no on tääkin sillä ollut ihan hyvä kyllä. Paitsi että kyllä mä enemmän kyllä 3. ja Vegasista tykkään, mutta on tääkin ollut sillä hyvä, että ei oo ollut pahaa sanottavaa. Ainakaan vielä. Titanfall 2. Tämä sai mun parhaalta kaverilta joululahjaksi. Se mitä mä tästä pitäis sanoa, että kyllä mä sanoin, että oli tää aika yllättävän hyvän olon FPS-peli kyllä. Ja ihan tykkään tästä mekka-toiminnastakin osittain. Mutta saan nyt nähdä, mikä mun lopullinen mielipide tulee olemaan tässä, kun mä oon tää läpäissyt. Ja ekaa Titanfall en ole pelannut. Mistäkö johtuu? Tiedätte kyllä. Ja viimeisempänä, mutta ei vähäisempänä, ja se mikä näistä on kiinnostavinkin, niin Hollow Knight. Ja mun on pakko sanoa, että ne ketkä mua tuntee, niin meikäläni tykkää osittain Metroidvanian tyylisistä peleistä, kuten Castlevaniasta. Tarkemmin sanottuna Castlevania Symphony of the Night. Ja tämä sitten taas, tästä mä oon tykännyt aika yllättävänkin paljon. En ole ihan läpi asti pelannut, mutta aika pitkälle kyllä. Tää on semmonen, että jos tykkää
Metroidvanian kaltaisista peleistä suosittelen. Mut joo, jatkuu. Otetaanpas 8-biittisen Nintendo-peli pois alta. Ja niitäkin on tullut hommattu muutama kappale. Ekana DuckTales. Ja tää on tuttu kaikille. Tää ei tarvitse mitään esittelyä. Täytyy sanoa, että kyseessä on todella klassikko peli. Ja meikäläinen sen yksi tämmösiä suosikkipelejä 8-biittisen Nintendo. I like it. Sitten lisää tunnettua klassikkoa. Ensimmäinen Castlevania. Ja täytyy kyllä sanoa, että tää on kyllä semmonen peli, että huh. Tää on kyllä haastava, mutta samaan aikaan myös todella hyvä peli. Ja täytyy kyllä sanoa, että 8-biittisen Nintendo on yksi hieno, yksi kovimmista peleistä, mitä on ikinä tehtykin. En ole tätä ikinä läpi asti pelannut, mutta joo, näin päivänä kyllä. Ja by the way, mullahan on nyt muutama osa nyt näitä Castlevaniaa hyllyssä tämänkin lisäksi. Tai oikeastaan 4 vaan, mutta joo, jatketaan. Sitten viimeisempänä, ja semmonen pelisarja, mihin mä en ole ikinä pelannut näitä. Mutta nyt vasta ensimmäistä kertaa elämässäni, nyt vasta tutustuin ensimmäistä kertaa kyseiseen pelisarjaan ja tämän osan kautta. Legend of Zelda. Ja kyllä, tää on nimenomaan tää oikein kunnon kultainen kartti. Jotkut voi varmaan ihmetellä, että hei, mitä helvettiä Sami? Sä oot pelannut paljon erilaisia videopelejä, pelannut paljon erilaisia pelisarjoja, mutta Legend of Zelda et oo ikinä pelannut. Mitä tää on? No sanotaan sillä, että se on vähän jäänyt. Kyllä mä muistan, että silloin yhteen aikaa Skyward Sword olisi ollut mielessä kyllä ostaa viile, mutta se vähän jäi sitten ja sitten mä en ole löytänyt sitä enää uudelleen sillä hyvällä hinnalla. Mutta kiitokset ystävälleni Jamille, joka osti tämän minulle joululahjaksi. Jos kysytte, mitä hän maksoi tästä, niin sanotaan sillä, että olisiko ollut, ei mikään kovin kallis hinta, mutta siitä ei ole enempää. Mutta sanotaan sillä, että tämä Titanfall 2 hän osti minulle joululahjaksi ja voin sanoa, että kiitän häntä isosti, että kiitos tästä. Ja olen tätä jopa pelannutkin ja täytyy sanoa, että vaikuttaa ihan hyvälle kyllä. Täytyy kyllä vähän tutustua vähän enemmänkin näihin Legend of Zeldoihin. Ja tarkoitus, että ne olisi kyllä hommat se Skyward Sword, Twilight Princess, Breath of the Wild, Link to the Past, Wind Waker, mitä nyt näitä onkaan. Ja nyt ollaan näin kaikki luettelemaan, mutta jatketaan. Leikkari ykkösellekin on tullut muutamia pelejä hommattu viime aikoina. No, tai no viimeisen 10 kuukauden aikana. Ei nyt kovin montaa, mutta käydäänpäs nääkin läpi nopeasti. Elikkä käydään nää nopeasti läpi sitten, kun ei mulla niin paljon näistä sanottua. Battle Arena Toshiden 3. Mä olen pelannut ykköstä ja se on aika kankea peli. Sitten mä ajattelin, että 3 voisi olla ehkä vähän pieni parannuskin, kun en oo 2 pelannut ja kun miettii kyseessä 3. Mutta täytyy sanoa, että ei tää yhtään se parempi ole kyllä. Et saatais sillä, että nyt on vaan semmonen ero, että nyt kentältä ei pysty tippuu reunalta alas niinku ykkösessä, mutta voi jumala oikein. Tää pelattavuus ei kovin hyvää sekään. Ihan ok peli. Colonial Force 1. Tänkin mä ostin saman päivän kuin Crackdown 2 ja en oo pelannut vielä. Saan nähdä millainen tää on. Sitten semmonen paskakasa, mistä mulla ei paljon mitä sanottavaa. Action Man. Tästä mulla ei paljon mitä muuta sanottua se, että voi vittu mikä peli oikeesti. Aika paska. Sitten Mardik Got Hit. Vai mitä toi lausutaankaan? Ihan sama, siinä lukee. Ja täytyy sanoa, että tämä on ihan mielenkiintoista, koska tää sijoittuu Marsiin ja tää on tämmönen Survivor Horror peli. Mutta täytyy sanoa, että aivan vitun kankee peli. Jos tätä vertaa Resident Eviliin tai Silent Hilliin, niin tai Alone in the Dark New Nightmareen, niin joo. Voisiko nyt hyvin heittää tää seinään, mutta en viitti hajotella tavaroita, niin jatketaan vaan. Sitten pari Looney Tunes peliä. Elikkä Sheep, Duck and Wolf ja sitten Bugs Bunny and Taz Time Buster. Olen pelannut molempia pelejä jonkin sen verran ja täytyy sanoa, että tää vaikuttaa ihan hauskalle. Ja sitten tääkin osittain vaikuttaa ihan hauskalle pelille. En ole kyllä loppupeleissä näitä niin paljon pelannut, mutta tuli kyllä ostettua sitäkin, koska tää mua aina kiinnostanut sitäkin. Siis tää on semmonen peli, että tätä oikeesti löytää ihan helvetin vaikeasti mistään. Ja tää on aika haluttukin peli. En mä tiedä kuinka tykätty peli tää on loppupeleissä, mutta olen kyllä kuullut tästä ihan aika paljon hyvääkin. Tää on tämmönen puzzle-peli periaatteessa melkein. Mut joo, en oikein oo niin salapoksa varmaan, kun en niin paljon perehtynyt tähän. Sitten tämä taas. Tällä mä oon joskus lapsena kyllä testannut yhden vanhan kaverin tykönä, mutta sitten jälkeen mä en oo ikinä aikaisemmin tähän törmännytkään, mutta kun nyt vasta tällä on aikuisijällä. Ja täytyy sanoa, että tää on vaikuttanut ihan hauskalle. Tää olisi kyllä semmonen peli, mitä pitäis kyllä joskus kokeilla 2 pelinä, koska tässä on se myös se mahdollisuuskin, jos näette. Joo.
Ja sitten viimeisimpänä, ja semmonen peli, että oh yeah, vihdoin viimeinkin mulla on tää. Ja se on Diablo. Ja ne ketkä varmaan mua tuntee, ja tietää, niin meikäläinen tykkää Diablo 3 aivan älyttömän paljon. Se tekee mua kiinnostakin tietää, millainen tää ensimmäinen Diablo on. Ja pakko sanoa, että ei yhtään sen huonompi. Siis tää on oikeesti todella, todella hyvä peli ja tää on todella hyvin käännettykin pleikkarille, kun tää on tullut myös PC:llekin. Mutta yksi asia, mikä mun on pakko sanoa, mikä tässä on huonoa. Tätä peliä kannattaa oikeesti sillä, että sulla on joko ylimääräisiä muistikortteja tai sitten pelaa pleikkari kolmoselle, koska katsokaa tota tilan vientiä. Siis oikeesti, ei herra jumala oikeesti. Että semmonen pieni varoituksen sana sitten, jos tähän ikinä törmää tätä ostatte. Et joo, mutta todella hyvä peli ollut kyllä, mitä on pelannut.